Tervehdys vaan täältä vesiltä. Me lähdettiin pikkusen tämmöiselle tuulastusreissulle, mutta ei se mitään. Atrai unohtui kokonaan, niin jää se tuulastaminen vähän vähemmälle. Päästiin tänne maihin nyt Autiosaarelle taas ja kannetaan rojut tänne ja ruvetaan tekemään leiriä. Nykästään tohon tommoset kynsitulet ja täällähän me pystytellään telttaa. Nyt vaan laitellaan sitten kaminat ja muut sängyt ja petivehkeet. Mitäs hyvyyksiä meillä onkaan tälle illalle varattu? Vähän tuommoista tuulastusjuomaa, eli olutta. Unohtumaan se Atrai, niin joudutaan juomaan noin oluet kerralla tässä nuotiolla. Sitten meillä on vähän makkaraa ja tämmöistä, tää on kyllä jotain halpuutusjuustoa, mikä haisee niin peräaukolle, että ei mitään rajaa. Pikkusen suolakurkkuu lohkona ja sitten tuosta hyvää ruisleipää.